nelloskenttään 71 Silvonen, 8 Jokela, 2 Iskola. Nostamin numero 13. Peli on käynnissä. Juuranto, Kainulainen rakentavat siinä ensimmäistä paikkaa. Tuo vielä pystyy estämään. Tuomala pikkusen kadottaa siinä pallon hallinnan. Lopulta sitten. Suomelalla on hyvä vetopaikka, mutta laukaus jää piipuun. Pyyhkäsi siinä pölyt vaan kuulan päältä. Nyt on Markkolalla tinaa siinä, kun on avausmaali. Rasmus Kainulaiselle vielä syöttö ja siinä on kuulla ensimmäisen kertan tänään Tapiola urheilutalon maalinuotassa. 9.05 on pelattu ottelu ensimmäistä erää, kun Rasmus Kainulainen vie kotijoukkueen Sport Oilersin 1-0 johtoon. Kopaisella erinomainen paikka. Santanen puolustaa hänet kohtalaisen hyvin. Ja monet taitavat jo katsoa, että pallo on maalissa. Laakso! Ai ai, mikä syöttä siinä! Mutta ei onnistu Joonatan Kovanen tekemään pelaajista. Harvoja pelaajiahan on aina montaa pelaajaa mukaan otettu. Iskola, Heikki Iskola nimenomaan, joka nyt pitkästä aikaa on askissa. Alkilta tulee siinä vähän myöskin maila, mutta peli saa jatkoa sitten. Kouvonen heittää aikamoisella riskillä pallon maalin edustalle ja pesu on siinä. Leipua kuulaa jo toistamiseen tänään. Perään 6 vuotta myöhemmin sama kaksikko kasassa. Rasmus Kainulainen tarjoaa Justus Kainulaiselle ja tuosta kohdasta Justus Kainulainen tekee maalin ja Kurikassakin putoaa. Mämmi Ropponen ei tuon tason maalintekijä tuollaisesta paikasta erehdy. 11.38 on pelattu, kun Oilers siirtyy 2-0 johtoon. Mattila, Santanen, nyt on vähän optimistinen Santasen toimitus. Iskola pelaa itselleen vetopaikkaa ja jälleen on kuulla nuotassa Miro Tuomalan selän takana. Ei mene kauaa edellisestä osumasta. 11.50 nyt pelattu. Tuomas Iskola vie kotijoukkueen jo 3-0 johtoon. Kausi, jota voi pitää kyllä aivan poikkeuksellisena suorituksena. Erittäin hyvänä suorituksena nyt tekee sitten maalin edustalta todella tärkeän suorituksen KRP ja menee ja tekee ensimmäisen maalinsa tänään. Erittäin tärkeä maali tähän kohtaan. Maalin tekijänä on Valtteri Viitakoski, kyllä. Valtteri Viitakoski sieltä maalin edustalta lapioi kuulan sisään ja todella tärkeä KRP-maali ja myöskin alle viivaa onnistuneessa ajassa otettua KRP. Viitakosken osuma heittämättä tärkeä Kainulainen ja nyt kyllä tämä Oilersin ykköskentälle tuntuu jatkuvasti. Jos kakkosena Mikko Kohosella on 876 pistettä, niin siitä voi vähän sitten pohdiskella, että miten ainutlaatuista sitä urasta on kyse. Nyt sitten tekee ainutlaatuisen suorituksen Riku Holopainen, kun siellä sekoilee. KRP-puolustus vie Oilersin 4-1 johtoon. 13.51 on pelattu. Aika varkain tulee tämä osuma, mutta Oilersin leirissä kaikki tietysti otetaan vastaan. Yksi tämän Oilersin ykköskentällisen vahvuuksia. Mitä tekee nyt sitten Rasmus Kainulainen, pienet harhautukset ja kyllä sieltä mailaa myöskin tulee. Krumies tulee 96 runkosarjan peliin Teemu Lehikoisen kanssa ja nyt sitten seuraavan pelin kun pelaa. Niin katsotaan tämä Rasmus Kainulainen tilanne. Justus Kainulainen ujuttaa pallon ohi ja nyt tulee sitten myöskin ottelu ensimmäinen rangaistus. Se tulee siitä kun Justus Kainulainen. Pallo on jo pelissä Rantala, Jona Esson, hyvä Juuranon peitto. Siinä oli jonkun verran tilaa, Jona Esson pyörättää aikalla, että ehkä vähän myöskin Johanssonin laukaus epäonnistuu. Jesperi Lindfors, sieltä lähtee Iskola laukaus ja lukemat 5-1 taululle Tuomas Iskola maalin tekijänä. Kyllä on hirveässä lennossa Tuomas Iskola tällä hetkellä. Iskee nyt toisen maalinsa tähän otteluun ja kun edellisessä pelissä tuli se 3-3, niin siinä on ehkä tämän hetken F-liigan yksi kuumimmista pelaajista, ainakin jos ei nyt ihan kuumin sentään. Ole sellaista runkopelaajan roolia sitten. Ehkä löytynyt Kainulainen Markkola, Justus Kainulainen nyt ottaa Tuomala sitten todella. Tila. Nyt on tilaa sitten taustalta lähteä. Myös Kovasella laukaus ja hyvä se on Rantala. Nyt olisi tilaa sitten Kruminssilla. Ja löytyykö sieltä sitten syötöllä? Kyllä löytyy, mutta en tiedä mitä siinä jäätyy nyt Morris Krumins. Mattila. Taitavasti Mattila nostaa hyökkäyksen. Eklund ampuu ja ampuu tolppaan. Nyt on kaksi kertaa ollut todella lähellä KRP mittavalla vauhdilla, mutta vain Iskola on hyvä
koordinaatio ja ennen kaikkea tasapaino. Ja kehohallinta sitten pelastaa, nyt ei pelasta sitten enää tässä kohtaa KRP:tä rangaistukselta. Emil Eklund lähetetään sinne jäähypenkille täysin ansaitusti. Hän tuuppaa siinä vauhdikkaasti omistaja Alkki joutuu pelaamaan siinä vähän rikkeelläkin. Iskola ja siinä on hattutemppu täynnä. Tuomas Iskola vie Oilersin 6-1 johtoon. 15-46 on pelattu tuo toista erää ja tämä maali se syntyy ylivoimalla. On vähän sellaista ketsuppipullo-efektiä monesti, että kun sitten kun lähtee toimimaan, niin lähtee kunnolla ja nyt se lähtee sitten toimimaan Joona Rantalan muodossa. 16.50 pelattu, kun Nokian KRP:n toisen osuman maalin edustalta iskee Joona Rantala. Joona Rantalalle kauden 26. osuma. Ja näin tämä sarjan pistepörssissä kolmannella sijalla oleva tässä kohtaa KRP. Ja jos sieltä löytyisi sitten se puhkaiseva ja murtava ratkaisu, tuossa se sitten löytyy. Laakso ehkä pikkuisen hätäisesti lähtee laukomaan ja sitten käynnistyy vastahyökkäys Jesperi Lindfors, Santeri Lindfors ja vielä Santeri Lindfors syöttää. Nyt olisi voinut jo laukoa, pallo pysyy edelleen Oilersilla. Vaparia tuomita Rantala, tulee väkisin puskeisiin maalintekopaikka, siinä osoitus myöskin Joona Rantalan röyhkeydestä. Justus Kainulainen, sieltä lähtee Justus Kainulaisen laukauspallo ja maali edustalle, jos ei siinä olisi sitten Rasmus Kainulainen kentän. Heti on vauhtia pelissä, minuutti on pelattu eikä ole kummallakaan vielä aikeitakaan lähteä, mutta se tautaosa tulee sitten Joonatan Kovanen suoraan Jesper Lindforsille, nyt pallo vaihtaa sitten omistaja aikalla moisella vauhdilla, kunnes Riku Holopainen vie Oilersin jo 7-2 johtoon. 2-0-3 vanhenee ottelun kolmas erä, kun Riku Holopainen onnistuu maalin teossa toistamiseen tänään. Ja Holopainen myöskin siirtyy nyt sitten 3 pisteen kerhoon tämän ottelun osalta. Maali edustalle hyvä on Juurannon katko. Sitten tulee Kaltiaiselta unelma pelastus tuohon Henri Johanssonin viimeistely. Rasmus Kainulainen siinä ottelu sitten jo melkein ratkeaa. Liponen heittää Laaksolle vaikea syöttö. Nyt on paikka sitten Kovasella, mutta ei saa Kovanen iskettyä palloa. Kaltiaisen selän taakse laittaa tolppaan ja saattaa. Suomela Nyman on nyt tämä pakkipari ja siinäkö se maali tulee? Ei vaan Kaltiainen pelastaa vieläkin Oilersin tuossa kohtaa pallo. Estää kotijoukkojen vaihtoja pysyä palloisena Markkola. Ja Markkola ei pysty ohittamaan tuomalla palloa ja pomppimaan siihen maalin edustalle. Jonaesson esiin. Hän ei ole oikeastaan hirveän paineen alle missään vaiheessa ottelussa joutunut, mutta kyllä tässä varmasti sellaiset merkit ilmassa on, että paine tässä tulee kasvamaan. Heikki Iskola ja siihen ottelu sitten ratkeaa. 8-2 lukevat taululle. 12.58 on pelattu. Kauden 14. osumalla Heikki Iskola vie nyt jo vähän tavoittamattoman tuntuisen johtoon kotijoukkue Esport Oilersin. Rantala, hyvä laukaus, jälleen pystyy siinä torjumaan tänään erittäin mallikella. Kulmassa Paula harjuu. Kuka sieltä sitten lähtee laukausta kokeilemaan? Kovanen Rantala. Ja nyt on sitten kolmas ORP-maali nähnyt Tapiolan urheiluhallin. Kirkkana loistavat valot. 8-3 lukemat kohta taululle. Ja pientä orastavaa kirja tässä virittelee vierasjoukkoja, mutta riittääkö se? Se jää nähtäväksi.